Hirvee. Täällä sitä on taas pitkästä aikaa taas saunassa istumassa. Aattelin nyt kävästä, kun huomenna pitää taas asioille lähteä. Täällä vähän kepeisten pesulla tässä. Tosiaan ei ole käynyt pitkään aikaa saunassa. Saunassani. Nyt on mukava viileä kelikin ulkona. Pakkasta reilumasta. Tekee ihan hyvää lämpimässä käydä. Mutta heitetäänpä siitä vähän vettä kiveksille. Rannekelloa ole. Last Friday alesta sitten tilasin. Ei se mikään häävikello, semmonen halapa. Oli niitä halvimpia. Halvimpia tuota, mutta se oli teki 50 euroa alesta. Tai ilman pötskuu vielä päälle. Sitä tottuu sitten elämän ensimmäiseen älikellinkin. Varmaan ollut aika vaikea tottua ranteessa semmoinen. No, kyllä se varmaan. Oli vähän surullisia uutisia tänään. Tai eilisen puolellahan se oli, että eräs tuttuni kuollut autokolarissa ja sitten eräs minun fani tuota menehtyi koronaan. Ikäviä tapauksia tämmöinen. Että osanotto oli vain siellä heidän tuttavia ja sukulaisia kattoi tätäkin videota. Nuoria ihmisiä vielä molemmat tuli. Minua reilusti nuorempia. Semmoista tämä elämä on. Koskaan ei tiedä kuka seuraavana lähtee. Onhan mä tehdä saunajuomistakin. Vähän jaavaa voisi ottaa.
kyllä se rupeaa taas hiki valumaan. Se oli vähän sivuiltakin taas pois. Hiuksia, kun ne oli taas kasvaneet reippaasti. Rinkonen käteen. Surrautin pois. Mä en saattaa epätasaisesti olla takaa varsinkin, kun ei näe sinne. Mitenkään. Sitten saunan jälkeen, jos saas hetkeksi nukuttua. Ja hyvä, että ihan täysin väsyneen lähtisi aamulla kauppaan asioihin. Mä tuossa illalla otin parin tunnin torrutteet. Mä syytti vaan niin peitehan asti. Ei auttanut kuin pistää silmät kiinni. Tai nukahi siinä oikeastaan tavallaan vahingossa sohvalle, mutta ei se. Ei se nyt mitään. Mä kattelin jotain simppaneita. Painu vaan silmät sitten kiinni. Varsinkin kun oli just siinä syönyt. Oho, tekipä se hyvä. Vähän vielä heittää vettä kiveksille.
voisi varmaan ruveta aukaisemaan tuota ovea tuonne etuhuoneen puolelle, kun siinä on aika viileä sitten, kun pakkasta taas ulkona. Pitääpä sinnekin. Sinne puolelle vähän lämpöä. No nyt hän rupesi heti höyryä tulemaan, kun kylmää ilmaa pääsi. Eipä tässä kai. Pitää sitä tuonne pesulle sitten siirtyä. Ei muuta kuin hyvää tiistai-päivää sinne kaikille vaan. Se on Mortonkin.